Hömähys ja tervetuloa tänne Suomen Lappiin ja tarkemmin sanottuna tänne Paistunturin erämaan pohjoispäähän. Noustiin just tänne Kistuskaidille tuolta Tenojokilaaksosta ja ihan mielettömät maisemat tonne Norjan puolelle ja tonne Tenojokilaaksoon. Aurinko paistaa, tuulee jonkun verran, ihan mieletön fiilis lähtee kyllä taas vaeltaa ja ruska rupeaa ihan varmasti kohta vielä vahvistumaan. 7-8 päivää Karikasniemelle koko erämaan läpi ja käydään vähän kattoo paistuntureita ja ehkä kuivia ja mitä nyt vastaan sattuu tuleen. Ei muuta kuin tervetuloa taas messiin ja lähdetään ihmettelemään, että mitäs tuolta oikein löytyy. Joo, löytyi tämmönen suojaisa poukama tästä järven toiselta puolelta ja täällä näköjään oli joku valmiiksi tehty nuotiopaikkakin. Vuoret näkyy taustalla ja tää nyt on se ahdut paikka, mihin ei tuule hirveesti, niin mä yritän tästä löytää joku spotiin ja siihen tämän illan kodin. Ei tullut käveltyä kuin ehkä 10 kilometriä tänään ja kyllä tuossa lopussa tuntui aika raskaalta. Varsinkin tuo varvikko oli jonkun verran. En mä tiedä, kyllä mä katsoin mielestäni kartasta, että sitä nyt ei olisi ollut ihan tolleen, mutta perille päästy ja hyvä leiripaikka. Tuulee kovasti, mieli on hyvä. Nyt varmaan tässä pikku pötkötykset ja kamojen huoltoa ja ehkä jotain pientä välipalaa, niin palaillaanpa tuossa vielä myöhemmin asiaan. Siihen semmoinen muutos tuli siihen suunnitteluvideoon, mitä mä tein tuossa, tai mitä viime videolla käytiin läpi vähän sitä mun reittiä, niin mähän nyt jäin tänne Tenojoen varteen, mistä mä nousin sitten tuolta noin
kistoskaidille. Ja täältä lähdin sitten etelää kohti. Nyt ollaan täällä Varttuajavrilla. Ja tästä mä lähden sitten pudottelen etelää kohti. Hyvin pitkälti varmaan sitä aika samanlainen, mitä siinä videolla käytiin läpi, mutta semmoinen poikkeus tuli reitti, että halusin lähteä vähän semmoista paikasta ja käydä vähän semmoisessa mestoilla, mitä nyt ei hirveä tai nyt hirveästi ainakaan nähnytkin näkään mitään kuvia täältä, mutta täältä on hienot näkymät sit tänne Norjan puolelle. Ne korkeat, mitä tuolla näkyy, niin nää ylitonnisia hienon näköiset. Valitsin tällaista kevyyttä vaellusluettavaa. Täytyy pitkästä aikaa lukea, kun ei ole taas hetkeä lukenut. Mä tossa syön vielä ja sit luen hetken ja painun nukkumaan. Ja katsotaan taas huomenna uutta vaelluspäivää ja millaiseen keliin sitä sitten heräillään. Ei muuta kuin öitä ja huomiseen. Huomenta. Oli aika vilpsakka aamuyö, kun tuossa heräsin, että oli ihan jäässä toi teltan päällinen ja sit toi maa siinä vieressä, mutta kyllä mä sitä selvisin. Kauhea tuuli oli pakko laittaa korvatulpat, ettei ressaa, että milloin lähtee teltta lentoon. Muuten kyllä oikein hyvät unet. Keli jo aivan loistava. Aurinko paistaa ja kaikki hyvin. Aamu kuuhia ja sitten seuraavaan leiripaikkaan. Se ei tuule lähelläkään yhtä paljon kuin eilen, mikä on kyllä ihan positiivista. Mukavampi kulki, kun ei ole niin pää täynnä sitä tuule ääntä. Tuolla on tommonen kivinen porarautusaita ja otettiin sinne kompassisuunta ja sit sieltä ottaa uusi suunta sitten eteenpäin. Komeet on kyllä maisemat. Ei että.
erikoinen paikka. Voisin veikata, että aika vanha on kyllä. Tää kauan aikaa sitten tehty tää kivinen aita täällä. Uhkaavasti. Ajattelin lähteä karkuun. Katsotaan kumpi etenee nopeammin. Kyllähän se pienet sateet minullekin ropsaatti. Ei onneksi mitään hirveetä. Tuolla takana näkyy aikamoiset sadepilvet ja tänne se vähän tuulee, mutta enköhän mä tästä johonkin ehdi. Ei sillä oikeastaan mitään väliä mihin sitä ehtii, kun ei täällä mitään suojaa ole kuitenkaan. Ajattelin lähteä tuota sitten seuraamaan, jos löytyisi sieltä joku varten otettava leiripaikka. On kyllä viimeisen päälle eeppinen mesta. Kyllä se kun jaksaa hetken aikaa etsiä, niin sit löytyy. Löytyi niinku Timosen päälle. Tässä varmaan jotain telttapaikkaa kyllä joskus. Varmasti joskus joku mahtavilla tunturimaisemilla ja vettä vieressä. Ai, saatu taas kuivaa päälle ja kulkuvaatteet kuivumaan ja aurinko rupes paistaa. Ei niinku paljon paremmin voisi asiat enää olla. Ihan älytä. Voi löytymään pikkuhiljaa se vaellusfiilis. Se on nyt syöty ja iltapuuhat hoideltu, niin voitais vielä katsoa toi mun päivän reitti tosta kartalta, niin käydään se vielä läpi. Mehän oltiin tuolla yötä. Niin tuolta mä lähdin sitä aamulla varttoaivi kylkeen mukaillen. Niin mä menin tän NS-suokaistaleen läpi. Ja sitten menin tuonne poroerotusaidalle, missä kuvasinkin. Ja täältä mä sitten tulin välistä
juohkoaivin kylkeä pitkin. Mä muistaakseni mä taisin kiertää tän, että mä en mennyt tästä, niin mä tulin täältä. Ja tätä kylkeä pitkin tänne joen varteen. Ja täällä ollaan nyt oikeastaan yötä jossain näillä moi. Joku 15 kilometriä tuli yhteensä tätä matkaa. Toivottavasti olisi huomenna tämmönen samanlainen päivä. Ei mitään hirveän pahaa keliä ollut ja toi tähän iltaan myöden toi tuulikin loppu oikeastaan melkein kokonaan. Ja ollut oikein hyvä tommonen patikkakeli. Toivottavasti jatko huomenna samanlaisena. Niin sitten lähdetäänkin tonne paistuntureiden kylkeen majoittumaan seuraavaksi. Ei muuta kuin hyvää yötä ja katsellaan taas huomenna. Huomenta päivää. On taas hieno aamu ja hieno keli. Yöllä heräsin, kun tuli vettä jonkun verran ja aamulla kanssa, mutta teltta oli aika märkä, vähän tässä kuivailin sitä ja nousin tänään vähän myöhemmin kuin eilen, että se eilinen päivä menikin yllättäen nopeasti. Mä ajattelin, mulla ei sitten mikään hirveä kiire tässä aamulla, että saa rauhassa touhuta ja joku vähän kahvia ja ruokaa naamaa ja sit ihmettelemään taas uuden päivän kujeita. Tänään mennään tonne paistuntureille tuolla. En tiedä näkyykö kuvassa, mutta tuolla näkyy tommonen terävä huippu ihan tuolla noitten kahden nyppylän keskellä, niin se on tietääkseni kuivi, jos mä nyt osaan ihan karttaa oikein tulkita. Mulla on nämä vaellukset mennyt aina näiden kelien suhteen jotenkin vähän liiankin hyvin. Ja aina sitä jotenkin odottaa, että nyt on niinku pakko käydä jotain. Tulee joku niinku älytön myrsky. Ja nyt kun mä lähdin tänne vaellukselle, niin mä sitä mietin, että nyt se varmaan sitten käy, mutta katsotaan. Taas mennään. Keli on ihan ok. Ei tuule ainakaan nyt täällä joen vieressä. Mutta katsotaan, kun taas lähdetään tuonne ylöspäin. Leivän ja suklaapotukan mittainen tauko. On niin hienot maisemat, että täytyy jäädä tähän, niitä ihmettelee.
maistuu. Taas on syöty rinkkaa kevyemmäksi ja matka voi siis jatkua. Aurinko paistaa paistunturin takana ja Norjan puolella on tommosia vähän synkempiä. Mutta eihän me siitä välitetä. Lähestymme oletettua ylityspaikkaa. Jännityksellä odotan, mikä on tilanne. Veikkaan, että tästä varmaan vettä on virrannut vähän enemmänkin jossain vaiheessa. Aika kuiva on kyllä. Kyllä tässäkin varovainen saa olla. Joka kivi liikkuu. Sitten nämä menee vielä alaspäin noin, aina kun astuu. Niin ilman saappaita pitäisi mennä kyllä paljaan jaloin. Ei tääkään kyllä, jos tässä polvia sitten vettä, niin en kyllä tästä kohtaa meni sitten. Kyllä se vaan vanha kunnon mittakaavan mörkö iski tälläkin kertaa. Että kyllä on nousta näyttää kartalta jotenkin niin paljon helpommilta, mutta kyllä niin pakko loiventaa tätäkin mäkeä. Että aivan mielettömät on kyllä maisemat. Ei voi muuta sanoa. Pikkuhiljaa kamoja. Saa vähän pakettia. En ole vielä teltossa käynyt, ajattelin hoitaa kaiken tässä tälle. On kyllä eeppiset telttapaikat. Kannatti taas siirtyä kattoon seuraavaa paikkaa, jos löytyis. On kyllä hyvä. Täydellinen ilta kyllä. Aivan mahtava toi auringonpaiste ja miten nuo kaikki värit herää henkiin, kun toi aurinko paistaa. Aivan älytä. Eli mehän lähdettiin aamulla sitten niin kuin
jostain täältä maan. Ja mä kävelin tätä reittiä pitkin tänne. Ja sit mä poikkesin jostain näiltä kohin tänne polulle. Tulin tätä reittiä. Ja sit mä lähdin tästä tänne Nilijoelle. Tosta mä tulin yli. Josta mä sitten koukkasin tän harjanteen. Tää oli kyllä tosi kova nousu. Tää oli vähän semmonen mittakaavamörkö. Sitten tultiin tuolta noin täällä oikeastaan ylhäällä kulkien tänne, missä nyt ollaan leirissä. Mä oon jossain varmaan näillä main. Hienot paikat on. Tästä sitten Kaima-aivia huiputtaa huomenna. Ei siinä, mä oon painu pötkölleen, niin palataanpa taas huomenna asiaan. Hyvää yötä. En tiedä, onko koskaan nähnyt miltään tunturilta tämmöisiä maisemia. On kyllä niin selkeä kelikin, mutta aivan älytä. Ihan älytä. Niin, sitä ollaan taas valmiina lähtöä. Katsotaan vielä leiripaikkaa, ettei jää roskia eikä mitään. Jep. Eli tonne noin tätä jokea seuraille ja katsotaan sitten
sieltä, että millainen toi nousu on. Että ei oo hirveitä hoppua eikä mitään muutakaan huolta. Lepposta kävelyä vaan. Ensimmäiset vaeltajatkin siinä meni tuolla kaukaa joen toisella puolella. Piti vähän mennä lähemmäs morjestaa vähän näyttää, että kaikki hyvin, vaikka täällä ihan perseessä itsekseen kuljinkin. Mä tulinkin tänne Kuru reunaa, yhden reunaa pitkin kulkemaan, toi näytti niin. Tääkin pahalta kävellä toi pohja, että nousi tänne viesti taas ylemmäs. No, rupee olemaan taas nousua tälläkin päivään. Eiköhän tohon teltan saa ja tässä on vähän tämmöstä tuulen suojaa. Ollaan nyt suurin piirtein joku 460 metriä korkealla, niin täällä käy aikamoinen tuuli. Tästä on lyhyt matka tohon kuivin reitille ja mä pistän teltan pystyyn ja syön vähän ja lepäilen, niin jos tähtää sitä auringon laskuun sitten. Ihan komeat maisemat tuon mökin ikkunasta tuonne tuntureille. Sain tuossa vähän syötyä välipalaa ja hetkelle puhutaan jalkoja ja nesteitä. Ja on tekemättä vaan yhtään mitään. Ja sit varmaan tuossa kun ootan vähän, mitä tuo keli näyttää. Olisi kyllä niin siistiä nähdä tuosta niin siinä aurinko laskuaikaa tuolta kuivilta, mutta katsotaan vähän tätä pilviä, niin ei ole mikään hirveä hoppu. Niin rauhaksin sinne sitten, joku pari kilsaa on tästä leiripaikalta matkaa sinne ja sitten samat takaisin. Varmaan joku 1,5 tunnin reissu. Todii, sit lähdetään huivuttamaan kuivia. Mä vähän aikaisesti reissoon. Sen verran noita pilviä rupeaa tulemaan, että vielä pitäisi nähdä jotain, niin lähdetään nyt kattelemaan. Thank you.
Mennään takaisin alaspäin. Tomaattipasta odottaa keittäjäänsä ja rupeaa tulemaan vähän kylmä. Maisemat on kyllä niin mielettömät. Voisi taas jäädä tänne ikuisiksi ajoiksi ihmettelemään. Mutta joku toinen kerta sitten taas. Joo, mä teen vielä ruokaa ja menen sitten pötköttää, että kaksi huiputusta yhdelle päivälle ne on. Mieli on niin kuin aivan täynnä ähky noista maisemista ja fiiliksistä ja jalatkin rupeaa jo olemaan aika loppu, niin ei muuta kuin nähdään taas huomenna uusien kujeiden parissa. Siellä on kammoaivia. Tuolla näkyy kuivi. On kyllä laakeeta. Silmän kantamattomia. Syöty ja tankattu ennen kuin iskee nälkäkiukku. Ollaan varmaan joku 2,5 tuntia ehkä tultu. Rupee täällä vähän toi ruska näkymään enemmän. Että mun mielestä eteläpää täällä on sitä enemmän tota puustoa jo. Vähän sen metsämäisemmät viit kuin tuolla pohjoispäässä. Itse miten hienoa. Aivan uskomaton ruska.
Täällä menee tämmönen polku täällä harjun päällä. Tässä löytää joku leiripaikka tuolta harjun toiselta puolelta. Onpa kyllä hieno paikka. Tuosta tultiin yli. Vähän meni saappaa varsin vettä, ei paljon, mutta täältä näkyy tommonen aurauskeppi. Ajattelin, että täällä on varmaan leiriä joku pitää, niin täällä on tämmönen tulipaikka. Mä varmaan tähän johonkin majaani teen. Olen leiri kasassa ja kulkuvaatteet kuivauksessa ja käyty vähän pesulla. Välikahvit ja sit pienet väripötkötykset. On kyllä hieno paikka tää. Täytyy sanoa, että oli kyllä taas vähän tänne kulku tai navigaation virhe tulla tuolta rinteeltä alas viimeisellä voimilla, mutta onneksi selvittiin. Tämän reissun ensimmäiset hyttyset tuli tänne näin. Siksi tulee vähän telttaa karkuun niitä. Joo, mä ajattelin huomenna, että mä lähden sinne Karikasniemeen kohti. Eli mä menen sinne Ailikastunturille, mikä on siinä Karikasniemen vieressä. Ja siellä on semmoinen kota. Mä menen varmaan sinne nyt viimeiseksi yöksi sitten huomenna. Ja lähden sitten aamulla bussilla Inaria kohti. Eli 7 päivä. En mä mitään lepopäivää oikein, kun täällä on niin viimeisen päivän hyvät kelit kävellä, niin en mä oikein näe mitään syytä, miksi mä pitäisin jotain välipäivää. Et se oli enemmänkin vähän niin kuin sadetta ajatellen. No, otetaan nyt viimeisistä erämaan hetkistä. Vielä pienet iltaruuat ja iltateet. Sitten pötkelleen. Huomenna on pitkä vaelluspäivä ja nousumetrejäkin on jonkun verran, niin tulee semmonen ihan semirankka päivä. Toivottavasti saisi hyvin unta, mutta ei siinä. Huomiseen päivään. Huomenta. Vähän on synkkä ilma. Nukuin taas jälleen huonosti. Tuuleekin varmaan tuolla ylhäällä jonkun verran, mutta korvatulppa taktiikalla selvitään tästäkin päivästä. Eli ei muuta kuin ampalaa ja leirikasaa ja menoksi.
mä sarjin eilen mun tämän kameran, se on tuonne ND-filtteri, niin siinä voi näkyä tuommoinen ehkä jopa vääristymä tai skraidu, mutta ei maha mitään. Näillä mennään tääkin viimeiset päivät. Liikenteeseen ja tänään on vaelluksen huono keli. Veikkaan, että jonkinlaisen sateen kyllä ropsauttaa jossain vaiheessa. Mä veikkaan sen eiliselle 5 tuntia kulkua. Ja taas 5 tuntia 10 minuuttia, eli mä veikkaan tänään 6,5. Et 10 aikaa lähetti. Siinä näkyy vähän valoa. Joten toivo elää vielä hyvästä ja aurinkoisesta päivästä. Ei tässäkään mitään vikaa oo. Ei vaan oikein näe mitään maisemia. Niitä on jo tullut nähtyä jo aika paljon. Täytyy olla yks tämmönen huono keli vaellukselle tulla. Joo, ja matka taas jatkuu. Nyt tuleekin sitten nousumetriä jonkun verran. Se on nää. Miten sitä jaksaa? Toi
huippu nimeltä Lanka. Täällä on niin kovaa tuuli, että sit toi pilvet, ettei varmaan näe mitään. Kävee suoraan sinne kodalle. Mut siinä se on. Toissa päivänä katseltiin sitä Kaimaaivi huipulta. Aika monta nousumetriä. Ei tota... Vettä tulee. Ei, ei. Mitä se siitä? Eteenpäin. Jep. Eli nyt ollaankin Karikasniemellä, ei olla kodalla, että mä menin sinne kodalle ja se oli lukossa. Sitten se kauhea sade, mä olin ihan läpimärkä ja vähän sillä ajatuksessa vaan sen kodan käyttöä sitä kotaa siihen, että mä voisin kuivattaa vaatteet ja muuta, niin se olikin sitten lukossa ja sitten mä päätin vaan, että mä kävelen tänne. Suoraan tänne Karikasniemille ja nyt ollaan täällä hotellilla. Pitkä päivä, varmaan 22-23 kilometriä kävelin. Oli hieno reissu. Tuli ihan lempi erämaa tästä näin. Ja tänne palaa aivan varmasti ja varmaan hyvin pian. Toiseen suuntaan ajattelin kulkea sitten tänne, eli täältä Karikasniemeltä sitten pohjoista kohti. Sitten siellä avautuu ne suurtunturit vähän niin kuin sen matkan mukaan. Hieno reissu, täytyy sanoa kyllä viimeisen päälle. Kiitoksia, kun siikasta loppuu ja ei muuta kuin seuraavaan reissuun.